Turusta on lähtenyt aiemminkin pelaajia Italian pääsarjaan. TPS:stä Jani Virtanen Udineeseen ja Mika Aaltonen Internationaaleen ennen Roope Riskin siirtoa Cesenaan. Onko se seura laittamassa jollekin kielikurssille? Joo, ne on pistämässä. Ne ei varmaan kyllä tiedä mun koulumenestystä. Saa nähdä, mitä siitä tulee. Että mä autokoulu on päässä läpi joskus. Muut ennattaa nyt päästä. Saa nähdä. Kyllä mun pitäisi mennä, että oppisi vähän niitä puhumaankin ja juttelemaan jollekin tytöltä tai jotain. Olisi ihan kiva. Mutta Maskun palloseuran kasvatti Roope on erilainen kuin Serie A:ssa aiemmin pelanneet 7 suomalaista. Hänellä on poikkeuksellisen tehokkaat tilastomerkinnät pelipaikaltaan. Hän on ainoa suomalainen, joka on onnistunut hattutempussa vuoden aikana 3 eri sarjatasolla. Viime kaudella ensin lainapestillä OIFK:ssa kakkosessa, sitten lainalla FC Vikingeissä ykkösessä, ennen lopullista läpimurtoa ja 12 maalia Veikkausliigassa TPS:n paidassa. Ja silti hänen suhtautumistaan jalkapalloon kuvaillaan huolettomaksi. Roope sitten reilun kuukauden majaili mun nurkissa. Ja kai se nyt voi jo paljastaa, että kyllähän Roope yhdet aamutreenit nukkui pommiin. Että ei se varmaan hirveästi futista pohdi sitten vapaa-ajalla, mikä saattaa sitten näkyä sit maalitilanteen rentoutena. Mennyt vähän yliodotusta jopa, että eikä kausi ja näin hyvin en osia uskojen menee. Mutta ei tässä. Ei pidä valittaa, että ihan tyytyväinen. Koetko jalkapallo kuitenkin sellaisena, että sit jatkossa tulee ammatti ja suhtaudut siihen täysin tosissasi? Joo, kyllä mä suhtaudun, että toivottavasti tulee ammatti. Mutta sitä ei koskaan tiedä, jos tästä ei tule mitään, niin sit pitää keksiä jotain muuta. Nyt reilun 3 vuoden Cesena-sopimuksen myötä on mahdollista, että jalkapallosta on tulossa monen vuoden ammatti Roopelle. Vielä 3 vuotta sitten tilanne oli toinen. Lupaava viimeistelijä lopetti uransa motivaatiopuutteen vuoksi. Roopen uraa tukenut turkulainen valmentaja Leo Tommila sai kuitenkin houkuteltua hänet takaisin. Seura oli VG, jossa palautui peli-ilo ja maalintekotaito, ja kenties löytyy myös uusi aiempaa rennompi suhtautuminen jalkapalloon. Siitä lähtien Roope on onnistunut maalintekijänä jokaisessa joukkueessa, jossa hän on pelannut. Miksei siis myös Cesenassa? Totta kai mä haluaisin pelaamaan jo nyt, mutta ei mulla ole mikään kiire sillä, että tiedän kuitenkin, että jos mä pääsen pelaamaan, niin mä teen niitä maaleja ihan samanlaisia kuin täälläkin, että mä en näe mikä siinä on se sitten enää. Jotkut siellä huutelee, että ensi kaudella mä teen maalit ja Himenes syöttää. Roope Riski, tulevat jalkapalloseikkailut siirtyvät siis Turusta Italian kentille. Pasi, minkälaisia ajatuksia herättää? No, mä tunnen Riskin veljeksistä paljon paremmin isoveljen Rikun, joka on hyvä pelaaja, vähän erityyppinen pelaaja. Roope oli 09, kun mä olin Tepsissä, sain olla vuoden valmentaja, niin oli hyvin paljon John Allenilla, sun kaverilla, Obussa pelaajana, koska mä kuitenkin pelasin sinä vuonna Wayne Brownilla ja Papatunde Vusulla, että siinä oli hyvä parivalko kärjessä, mutta varmasti kova ja pitkä tie nuorella miehellä edessä. Jossain vaiheessa askel pitää ottaa, mutta siinä on niin monta erilaista palaa, mitkä pitää stemmata. Et kyllä mä näen tärkeänä paloina sellainen tietty perusälykkyys pelaajalla, että tietää, hei, että on pitkäjänteistä duunia. Siinä täytyy olla niinku se sellainen, voiko sanoa, tunneäly kunnossa, hei, että mitä kohti mä oon menossa. Ei saa pienistä lannistua, mutta täytyy myös olla. Se tärkeä juttu on mun mielestä se valmentaja, joka ulkomaalaisen pelaajan hakee. Se täytyy olla se, että se on hakenut sut, ettei kukaan muu, toi, koska silloin sulla on aina bonus, kun sä valmentajana haet jonkun pelaajan, ton mä haluun ulkomailta. Valmentaja luottaa ja ei tietenkään saa omasta tuolista jalkaa pois, koska mä oon hakenut ton pelaajan. Mitkä se on Keken aistimukset asiasta tämän puheenvuoron jälkeen? Allekirjoitan kaikki, mitä Pasi on justin sanonut. Ja se on nimenomaan, että ei saa lannistua varsinkin ulkomaille eri kulttuuri, eri kieltä. Ja se on erittäin vaikea. Ja meidän täytyy muistaa, että niin kuin jutussa sanottiin, että se oli kerrankin lopettanut tuota motivoitin puutesta. Ja ei se voi tapahtua missään vaiheessa ulkomaille. Muuten se on maitojunalla kotiin. Italiassa on käynyt paljon nuoria suomalaisia pelaajia. Yksikään ei ole varsinaisesti Italiassa oikeastaan lyönyt läpi. Ei edes Jeremenko veljeksi, ettei nuorempi eikä vanhempi. Mitä siitä sanot? Joo, se on vähän ongelmia. Siellä on tilanne, että viedään ne pelit välillä vähän vakisin sinne, että on sellainen asiantuntija tai asianhoitajat ja agentit, joka vie ne pelit sinne. Se ei välttämättä ole aina se paras paikka. Vaikka olen englantilainen, varmasti monella tavalla mä mietin sillä tavalla, että ehkä se paras paikka nuorelle pelille olisi jopa Hollanti, sillä että meillä on paljon pelejä, jotka ovat menestynyt siellä, että ei kova paine siellä koko ajan, sitten se kulttuuri on hyvä ja se suomalainen sopiutui hyvin siinä Hollantiin.
Ja sitten ero, mun mielestä niin täytyy eroa, jokainen pelaaja, ihminen on erilainen. Se kypsymisprosessi menee ihan eri tahtiin, mutta sitten täytyy vielä tehdä ero, lähteekö 15- tai 16-vuotiaana tai lähteekö 19-vuotiaana. Siinä on kuitenkin 3-4 vuoden pitkä periodi. Et mä voin henkilökohtaiselta tasolta sanoa sen 100 vuotta sitten, että jos mut olisi pantu 15-16-vuotiaana, mä en osannut kotona edes sänkyä pedata. Äiti teki mulle ja isä teki mulle kaiken. Mä vaan pelasin futista ja faijaa jo mut kouluun Mäkelärinteeseen. Ja opettaa tautta mut ylioppilaskirjoituksessa pääsemään läpi. Niin mutta 18-19-vuotias mä olin varmaan pikkasen pitkä, en pitkällä vielä silloinkaan, mutta paljon pidemmällä kuin 16-vuotiaana. Tämä oli mun tarina.